sitä myöskään. Sä lopetit elokuussa? Ei, mä lopetin maaliskuussa. Okei, mutta sä kerroit siitä. Joo, elokuussa mä kerroin siitä, joo. Loppuksi teillä koronan vuoksi kausi? Kausi loppui jo koronan vuoksi, jäi playoffit kesken ja sit mä olin jo tietoisesti kyllä tiesin, että mä lopetan nyt. Milloin tiesit, että sä lopetat? Ennen viime kautta jo. Eli toisessa kesänä? Joo. Silloin mä tiesin jo, mä olin niinku päättänyt, että tää on vikakausi, mä hän nauttin tästä ja sit se on siis tehdä jotain muuta. Kumpi on ollut vaikeampi sun elämässä henkisesti, pitkäaikaisimman tyttöystävän kanssa ero vai lätkäuran lopettaminen? Varmaan siis vaikeampi ollut se pitkäaikaisen tyttöystävän kanssa eroaminen kuin lätkäuran lopettaminen. Okei. Okay. Joo. Entä sen niinku, mä en ole enää jääkiekon pelaaja. Vitsi, se oli helpotus, hei. Haa, nice. Se oli silleen, että vihdoinkin. Ja kuinka nuoresta sä oot ollut silleen jääkiekon pelaaja? No mä aloitin 10-vuotiaan, mutta silloin vaan pelattiin tavallaan niin, intohimosta. Ehkä 20-vuotiaana tuli semmoinen, että mä oon niin jääkiekkoja ja sitten sulla on se identiteetti ja tavallaan niin on luotu ja sitten sun pitää vähän niin olla siinä muotissa. Ja, ja mähän joka vuosi tahdon lopettaa siis. Joka vuosi? Joka vuosi. Onko tämä se syy sun tuohon jäähytilastoihin? Varmaan yksi keskeisimmistä. Varmasti yksi keskeisimmistä. Pelaaminen vitutti niin paljon. Jep, sit piti alkaa heille. Kaukolla laidat soimaan. Ei vaan, olihan se siis ihanaakin ja tietenkin intohimo ja niin kuin pitkään sai tehdä ja kaikkea niin kuin kiitollisuus. Varsinkin niitä ystäviä kohtaan, ketä sieltä on saanut ja näin, mutta... Niin kuin mä sanoin, niin ei, mä en niin kuin identiteettiikin siitä saanut onneksi, mutta sitten välillä härsytti, että piti olla tietyssä muotissa. Ehkä tosi paljon härsytti sillä lailla. Mutta kun lopetin, oli vitsi vapautunut fiilis ja kevyt olo. Mä toivottavasti tuun tekemään sen kanssa jakson myös tässä niin kuin tämän vuoden, tai siis tulevan vuoden aikana, mutta mä tutustuin toissa vuonna ja ystävystyin vähän Topi Jaakolan kanssa. Joo. Ja sitten mä hengasin Topin kanssa. Ja sitten Topi sanoi, että sen silleen vaan kivireki koko elämän on ollut se, että se on joutunut 16-vuotiaasta asti selittää jokaiselle, jonka se tapaa, että mä en ole niin kuin muut jääkiekkoilijat. Joo, ymmärrän täysin. Että se jääkiekkoilijan niin kuin se muotti on aika saatanan tiukka. Jos mä mietin omasta, sä olit 88. Joo. Mä oon 6 vuotta sua vanhempi, mutta me ollaan suunnilleen samaan aikaan menty silleen, niin kuin samannäköisessä maailmassa menty yläasteet ja ala-asteet läpi ja niin edelleen. Niin kyllä se lätkäjätkä on niin kuin aina ollut oma eläimensä siinä niin kuin koulumaailmassa ja tolleen. Ja mä tulin pikkukaupungista Torniosta Pohjois-Suomesta. Niin sitten se niin kuin, Jenkeissähän on ollut toi jock-kulttuuri vielä niin kuin vähän isommin, että siellä on niin kuin sporttijätkät, jotka on niin kuin kaikkia muita vastaan. Mutta kyllä lätkäjätkät on Suomessa aina kantanut semmoista tietynlaista viittaa mukanaan. No ihan varmasti on ja... Toivotaan, että ei ehkä niin paljon edelleen mun mielestä ehkä jengi nykyään. Tuntuu, että nuoret lätkäjätkät on silleen, että ihan sama mitä ollaan, että ei olla enää ehkä niin lätkäjätkiä sillä lailla. Kyllähän se siihen aikaan oli sitä ja totta kai se olisi, tai onkin Suomen suosittu urheilulaji tällä hetkellä, mutta tuleeko ole kauhean pitkään, en ole ihan varma siitä. Niin. Noin muutkin lajit tosi hienosti tulee tuolta ja katsoo jalkapalloa ja tälleen, niin makea meininki pöhinä on sielläkin, että... Mutta siis totta kai mä ymmärrän Topia tuossa asiassa hyvinkin, että se niinku on tietynlainen taakka, että sitten kun on itse vaikka mennyt jo musapiireihin tai mihin ikinä, niin sitten jengi on silleen, että sä oot se lätkäjätkä, vaan sä oot silleen, että no joo, että en mäkään tavallaan ikinä oo sanonut kenestäkään muusta, että sä oot se musatyyppi tai sä oot se toimittaja tai sä oot näyttelijä, että mitä väliä sillä mikä on, mutta totta kai se on stereotyyppinen lätkäpelaaja, on semmoinen, että vähän nuuska huulee ja tiedät sä, istuu tai seisoo siinä baaritiskillä lonkkalukossa ja teet, se huutelee. Joo, ja silleen sitten niinku pelkästään se, että lehdet keksii tehdä jutun aina, kun jollain jääkiekkoilijällä nähdään kirja. Joo. Et vittu, että se lukee kirjoja, että erilainen jääkiekkoilija. Kyllä. Että aika herkäs. On. Ja no, varmaan se osittain tulee sieltä jostain kasari 70-luvulta, kun tavallaan on tehty itsestään niinku typeriä jollain tasolla, ja sitten kun se on niin kiinnostava ala, niin sittenhän ne seuraa niitä tyhmempiä tyyppejä, koska niistä tulee isoimmat lööpit. Niin. Mitkä sulle oli siinä, niin kuin, jos sä sanot, että jääkiekkoilun lopettaminen, tai se, että sä et ollut enää jääkiekkoilija, oli sulle helpotus, niin se ei kuulostanut pelkästään siitä, että kyllä se olisi niin kuin aamulenkeistä, että se oli niin kuin muutenkin siihen liittyä asioita, joista sulle oli niin kuin helpottavaa päästää irti.
Joo, ehkä just siihen niin kuin tavallaan muotissa oleminen ja sitten jollain tasolla, niin kuin, että sulla on sovittu aina ne treenit ja sitten pelit ja pelisysteemit ja sitten se niin kuin tietynlainen luovuus ja vapaus niin kuin ehkä sillain on kuitenkin siinä joukkueurheilussa, niin sun on suoritettava sitä, mitä sulle annetaan. Niin käsikirjoitettu. Niin, elämä. Kyllä. Ja toki se sitten, tai kyllä mä urheilla tykkään edelleen ja urheilenkin ja näin, että ei se mihinkään poistuu, niin kuin sanoit, että ei ole harmittanut lähteä aamulenkille, eikä vieläkään harmita, että se, sen puolesta olisi kyllä voinut pelata, mutta se kaikki bisnes, mitä siinä on ja se politiikka ja kaikki tommoinen, niin aikansa kutakin ja nyt oli mulle semmoinen hetki, että niin kuin, nyt on hyvä hetki, että mä vielä tykkään ja rakastan tätä lajia ja voin vielä toimia sen parissa, että mä en haluaisi mennä niin kuin 5 vuoteen, että se nähdäkään jää hallia. Vaan että mulla on hyvä fiilis, mä tykkään käydä pelaa vieläkin, käyn 2-3 kertaa viikossa pelaamassa. Että tiedätkö, mun ei tarvitse tästä keksiä jotain, että nyt alan tekemään triatlonia tai alan maratonariksi. Että mä oon pelannut koko elämäni ja haluan edelleen pelaa, ja mulle se on hyvä liikuntamuoto. Mm. Sitten jätkät onkin välillä silleen, että miksi sä vieläkin käyt pelaa? Sähän lopetit. Mä oon silleen, no niin, mutta ei mun tarvi keksiä tästä jotain uutta lajia, jotta mä tykkään tästä lajista silti. Mutta ehkä se on hyvä niin kuin muistutus tai todistus sulle itselle, että niin kuin ympäristölle, että kyllä mä itse koen, että olisi ihanaa, että mitä tahansa ja millä tahansa tasolla jengi urheilee, ne tekisi sitä myös siksi, että ne dikkaa siitä. Että, niin kuin, että se ei olisi pelkästään sitä, että kun urheiluura loppuu, niin sitten fuck, että jes, mun ei tarvitse enää koskea siihen asiaan lainkaan. Se ei ole oikein kenenkään etu. Ei missään nimessä. Se varmaan sitten voi miettiä, että monta vuotta sitä on tehnyt pakonomaisesti sitten niin. Jo aikaisemmin. Tai mitä ikinä elämässä tekeekään. Niin. Ja sitten välillä, kun näkee semmoisia niin kuin tiedätkö, niin kuin hyviä sunnuntaikiekkoilijoita, tyyppejä, joilla on niin kuin vahva atletisismi ja niin kuin hyvä kroppa, ne tekee jotain muuta duunia, niillä on niin kuin toimiva kroppa siellä, niillä on aina ollut hyvä pelisilmä, ja sitten ne niin kuin vaan dikkaa jääkiekosta vitusti. Niin tuntuu, että niiden silleen harrastusmäärät on melkein ammattilaisten joukko, että ne käy silleen 4-5 jäätä viikossa ja koputtelee mailaa johonkin, että onko mitään jäitä viikonloppuna. Niin kuin, että on nähnyt sellaisia tyyppejä, että niin kuin aikuiset ihmiset dikkaa välillä ihan tosi tosi paljon tehdä tollaisia asioita. Niin sitten jos se yhdistyy siihen, että sitä saa tehdä duunikseen, niin se on niinku, se tekee hassuja flippejä siihen, että niinku, mikä merkitys sillä korvauksella sitten loppujen lopuksi. Tai siis, että ihmiset näkee melkein yhtä paljon vaivaa sen niinku asian eteen, tai tekee sitä yhtä paljon, vaikka ne ei saa siitä yhtään liksaa. Niin. Mut se on sitä intohimolla tekemistä mun mielestä, ellei sitten mene pakottamiseksi. Et se on niin. Aika missä se raja kulkee, niin kuin. Se pitää itse tietää varmasti täällä. Et monesti ihan sanotaan, että urheilu tai jääkiekkoilija, niin siinä vaiheessa se muuttuu niin kuin tylsäksi, kun saat eka palka. Tai siinä vaiheessa niin. Muuttuu työksi. Niin niin. Se on niin kuin hauskasti sanottu, mutta jotain kai totuuden siementäkin siinä on. Minkä ikäisenä suunnilleen hiffasit, tai niin kuin sä, kyllä sen varmaan hiffaa aina, mutta että sä silleen totesit tai tajusit sen, että okei, että tämä, että mä oon jääkiekkoilija, joka kertoo mulle, mitä mä teen joka päivä, niin tämä ei tule nyt kestää ikuisesti. Tai niin kuin, että tämän jälkeen on joku toinen elämä vielä. Joo, no kyllä mä ton tiesin saman tien, vaikka kun ekan siis liigasopimuksen sain, niin kyllä mä tiesin, että tämä ei tule kestää ikuisesti. Että en mä niinku missään vaiheessa rakentanut semmoisia pilvilinnoja itselleen, että tässä vaan pelataan ja koskaan ei tule mitään. Että mutta missä vaiheessa aloit tietoisesti miettimään, mitä mä haluan tehdä sen jälkeen? Kyllä mä koitin sitä miettiä ihan joka niin kuin lukioiässä silloin, okay. Kun mä pelasin. Kyllä mä sitten niin kuin koitin sillä lailla, että enkä mä vieläkään siis tiedä, mitä mä täysin tahdon tehdä silloin, tai nytten. Että, eikä mun mielestä pidäkään, että tässä kaikki on mahdollista, varsinkin täällä Suomessa, niin herra Jumala, tämähän on upea paikka, sä voit tehdä mitä sä haluat. Ja pystyt opiskella, miksi sä haluat, aika helposti. Niin kyllä mä oon aina tiennyt, että tämän jälkeen pitää alkaa tekemään myöskin oikeita töitä, mitä ei ole olemassa.